Lord, help us. Nyt sinulla on valta tehdä mitä tahansa, missä tahansa, milloin tahansa. Mitä sinä haluat tehdä? Come in, come on. Ammo. Football, eh? Reminds me of my days with United. Incredible. We won the cup back in 35 it was. MSN:n älykkäämmällä hakukoneella löydät etsimäsi nopeammin. Ja useimmiten heti ensimmäisellä yrittämällä. Has got a trick. So which one are you doing, Grandad? I was away when they took this and I was fighting in Africa. Oh. MSN.fi. Do you think the choir will arrive at the church on time? Hallelujah! Was it a case of sabotage? Or was it the biggest and loudest jinky explosion ever? Ihoni on vielä nuori. Ja sellaisena sen haluan säilyvänkin. Alfa Flavon ennaltaehkäisee ryppyjä ja aktivoi ihon suojautumaan ikääntymistä vastaan. Nivea Visage Alfa Flavon säilyttää ihosi nuoruuden. Shanghai Noon, uudesti laukeava vastaan kierrepotku. Pääosassa Jackie Chan. Nyt videona ja DVD. Maalisuuden aukeaa. Kiritaistelu ratkaisee voiton. Nyt on kaikki pelissä. Ja suomalaisen potkussa on puhti. Sivakoi sinäkin McDonaldsiin. Puhti hampurilainen pekonilla. Vain 15 markkaa. Eikä sadasosaakaan päälle. Kuinka voit varmistaa, että koiranpentusi saa parhaan mahdollisen alun elämälleen? Uusi Pedigree Junior. Siinä on juuri oikea määrä kalsiumia ja fosforia. Se varmistaa, että koiranpennullesi kasvaa vahvat hampaat ja luut. Se on terveyttä, jonka näet. Pedigree. Automaattiliesi mittaa puolestasi ruoan lämpötilaa, valvoo ruoan kypsymistä ja herättää, kun ruoka on valmista. Kyllä onnistuu. Expertillä. Elämässä pitää olla luksusta. Elektroluksusta. Täällä olisi vielä kuitti. Did another tire also have damage? Did the bus crush the preacher? Help! I don't want to die down here! Or was it the biggest and loudest Genki explosion ever?